Erkka, 5 peliä takana nyt liigaa. Millainen yhteenveto voidaan tehdä näistä ekoista matseista? No, tulos on riittävä. Pelien tulos, mutta kyllä me suorituksen kanssa niin ollaan vaiheessa ja jos suoritukseen voi olla tai tulokseen voi olla tyytyväinen, niin suorituksessa siellä on oikein suuntaisia elementtejä, mutta vaiheessa ollaan ja iso työmäärä on vielä tehtävä, että pelitapa alkaisi systemaattisesti näkymään tuossa pelissä. Heilahteleeko se vielä vähän erästä toiseen toi pelaaminen? Se edes, me ei olla oikeastaan kuin IFK-pelissä saatu näkymään se semmoinen pelitapa. Et kyllä nämä 4 muuta peliä, niin ne on ollut hakemista ja pyrkimystä sinne päin. Totta kai siellä on paljon hyviä asioita näkynyt, mutta siihen, mihin pyritään, niin meillä on vielä viisikkotasoilla niin paljon matkaa. Millaisia yksittäisiä asioita sä vielä kaipaat sinne lisää? No kyllä kun me puhutaan tästä jokeri-identiteetin luomisesta, että se työmäärä näkyy tuossa pelaamisessa, niin se on se yksi asia, ja sitten toinen, joka perustuu aika paljon siihen työmäärään, niin on joukkuepelaaminen yhdessä asioiden tekeminen niin, että 5 pelaajaa on samalla sivulla, niin siinä meillä on iso työ, mutta ne kulkee vähän niin kuin yhdessä, jos me pystytään sitä työtä saamaan niin kuin oikeisiin hetkiin, niin sitten siitä myös syntyy hyvää joukkuepeliä, mutta nyt me ollaan vielä kaukana siitä. Tällä viikolla nyt 2 peliä, alkuviikko voi vissiin vähän kiristää ruuvia harjoituksissakin. No joo, tämä maanantai-harjoitus oli tämmöinen enemmän niin kuin viikon avaus ja ehkä niin kuin tämmöistä henkilökohtaista taitoa ja fysiikkaa ja sitten huomenna ja keskiviikkona niin enemmän katsotaan näitä pelillisiä asioita taas. Ja sitten meillä on tulos todella 2 kovaa peliä viikonvaihteessa, et Ilves Tampereella on ollut vaikea meille aina, se on kova haaste ja sitten kalpa sen jälkeen, niin tästä täytyisi nyt tehdä sitä perustyötä ja kuitenkin säilyttää se valmius, että me ollaan taas kilpailukykyisiä perjantaina ja lauantaina. Vieläkö tässä vaiheessa on tuossa vähän edellisessä pelissä muuttu ketjut siinä viimeiseen erään? Näilläkö jatketaan vai onko semmoista asiaa vielä mietitty? Kuka tietää. Kiitti, Erkka.